Hyvä. Olepa. Lepsta. Let's go, let's go, let's go. Come on! Honsu, tässä on toimittaja haluaa susta olla kommentti. Noilla pelillä Richu. Tosi ison työjoukkue teki, että tuota, muutettiin ryhmitystä ja Håkanssi pelasi vähän uudella pelipaikalla ja tuota, niin kaikilla tavoin niin kuin, oli hankala viikko sillä lailla, että oli niin paljon muutosta, mutta sitten miten joukkue reagoi siihen niin kuin todella hyvin, että alku ehkä vähän ihkeempi, että vähän vielä haettiin itseään, mutta sen jälkeen kyllä henkisesti oli vaan niin kuin yksi joukkue kentällä. Jos mietitään tuota KuPS-peliä ja parannusta, mikä nyt tänään sitten nähtiin, niin pystytkö kertomaan sieltä muutamia pelillisiä asioita, mihin olet erittäin tyytyväinen? Tietysti KuPS-pelistä niin kuin haluttiin selkeyttää se pelin avaaminen ja löytää ne meidän keskikentän pohjat, että sitä me ei löytetty KuPS-pelissä ollenkaan, että ne oli ne isoimmat asiat. Ja sitten tietysti vähän mukauduttiin vastustajaan, kun tiedettiin, että vastustaja pelaa 3-5-2, saatiin vähän niin kuin tavallaan ryhmitystä sitä puolustamaan. Ilves pelaa aika paljon pitkiä palloja, niin kuin se heti alussa nähtiin, niin vähän niin kuin muokattiin sitä kärkien prässäämistäkin siinä mielessä. Ja paljon asioita, mutta hyvin ne pelaajat sen omaksu ja sillä lailla mä oon tosi tyytyväinen, mutta ehkä isoin oli toi mentaliteetti, mikä tuolla oli niin kuin yhtenäinen joukkue kentällä. Kyllä se näytti nimenomaan siltä ja tässä vaiheessa kautta niin voisi kuvitella nimenomaan tällainen niin kuin asenne on hyvin, hyvin tärkeässä roolissa, ja kun paljon pitää oppia kuitenkin. Kyllä. Mitkä sä näet oikeastaan, mitkä on ne suurimmat kohdat, mitkä nyt sitten, kun mennään maaliskuuhun ja varsinaiseen Suomen kapiin, niin mitkä on niitä kohtia nyt, missä teidän pitää olla selvästi sitten taas parempia? No tietysti nyt 3 peliä pelattu, niin aika paljon vaihdettu kokoonpanoa. Mm. Tietysti sit sieltä löytyy niitä kombinaatioita, löytyy niitä pareja ja niitä me haetaan, että kyllähän meidän pitää vakauttaa niin kuin. Tämä on hankalaa, koska kaikille pelaajille pitäisi pystyä antamaan minuutteja, mutta samalla sitten pitäisi pystyä tietyllä tavalla vakauttamaan toi kokoonpano, että pelaajat pääsee pelaamaan yhdessä. Ja se on se iso juttu, että sieltä tulee sitten ne hienosäädöt, mutta että oikeastaan se on niin kuin valmentamista pähkinänkuoressa, että vähän kaikkea, että pelin avaaminen, hyökkäämisen mallit vielä selkeämmäksi ja paremmat ajoitukset niihin. Ja sitten puolustaminen, että me haettiin siihenkin uusi muoto, niin ei me nyt mahdottoman paljon viikon aikana sitä ehditty, että aika paljon käytettiin sitä viime vuoden mallia, mutta ennen kaikkea se mentaliteetti, millä me puolustettiin tuossa, niin se oli niin kuin todella hyvä ja se niin kuin luo avaimet oikeastaan kaikkeen. Kuinka paljon tässä vaiheessa ehtii vielä niin kuin esimerkiksi erikoistilanteisiin harjoituksissa paneutua vai? Kyllä niihin ehtis, mutta me se on ollut semmoista vähän, ollaan menty vähän niin kuin tipoittain, että puolustuspeliä tietyissä peleissä tai puolustuserikoistilanteita ja sitten taas hyökkäyserikoistilanteita. Me ollaan menty vähän sillä lailla, että me ollaan niitä vaiheittain otettu ja että niihin ei ole, tuntuu, että niihin ei ole koskaan niin kuin tässä valmistautumiskaudella niin kuin riittävästi aikaa, mutta että nekin paranee ja meillä nyt on, kun meillä on aika ahnaita pelaajia tuossa maalin edessä ja Manu on hyvä laittaja, niin se jo auttaa meitä aika paljon. Ja nyt se mentaliteetti, miten nuo jätkät organisoi tätä puolustamista tänään, niin se on ihan. Tullut aika paljon kuitenkin taas uusia pelaajia täksi kaudeksi, ja jos miettii tuota puolustustakin siellä Valenciaa ja sitten on tullut oikean laitapuolesta ja Arciero, kuinka tyytyväinen sä oot tällä hetkellä tuohon teidän puolustuskalustoon ja kuinka hyvin ne pelaa siellä yhteen? No hyvin tyytyväinen, että tietysti Arcierolla sitä näkeekin, että on hyvä pohja, että hän tuli suoraan niin kuin treenaavasta joukkueesta, niin sillä lailla näkee, että hän on valmis ja Valenciaa oli vähän pidempi pelitauko, mutta hän on hyvin sopeutunut, että enemmän se on ollut, että me sopeudutaan häneen, koska hän pelaa sitä peliä vähän eri tavalla ja musta tuntuu, että se niin kuin paranee koko ajan ja nämä herrat on niin kuin loistavia tyyppejä, semmoisia valoisia tyyppejä, tuollaista positiivista energiaa tuohon joukkueeseen. Ja kyllä mä nyt kokonaisuudessaan totta kai kaikki pelaajia on tyytyväinen, että me ollaan vaan eri vaiheessa tällä hetkellä, ja niin kuin se kilpailutilanne näkyy aika hyvin, että kun ajattelee, että meillä on tänään Dennis ja Tuko ja Jake niin kuin penkillä aloitti, ja sitten myös se niin kuin ihaltavaa, että miten kaverit tulee sisään, että ne tuli hoitaa meille peli ja ratkaisen sen pelin lopullisesti ja sen teki. Niin tuo ei kuitenkaan mikään selviö, että puhutaan kovista kokeneista pelaajista ja sitten ne aloittaa penkillä ja sitten tulee kentälle kuitenkin tuommoisella hyvällä drivella, hyvällä asenteella, että varmaan valmentajana siihen voi tulla. Kyllä se lämmittää mieltä, koska ja tietysti se, että tuloksetkin vaikuttaa totta kai, että on positiivinen fiilis tulla pelaamaan, että
jos siitä olisi ollut takana, niin sitten se tehtävä olisi ollut vähän erilainen, että olisi pitänyt jaadata voittoa. Mutta meillä on nyt tässä tosiaan Jaro-peli torstaina, että myöskään antamaan minuutteja sitten näille, jotka tänään pelasi vähemmän ja ylipäätään, niin tarvitaan vähän minuutteja enemmän sisään. Otan vielä Hookkaisiin kiinni. Siellä totuttu näkemään hänet laidalla nyt keskellä. Kuinka kommentoisit hänen peliään ja miten sä näet muutenkin tulevalla kaudella, että mitä pelipaikkaa hän tulisi sitten pelaamaan eniten? No, me ollaan Danin kanssa niin viime kausi vähän podettiin sitä, että kun hän on äärimmäisen taitava, äärimmäisen nopea, äärimmäisen kestävä ja syötät vähän viipyilee, sanotaanko, kun hän pelaa laidalla, että kun on vauhti päällä, niin tuntuu, että vähän semmoista vauhtisokeutta. Ja nyt kun hän oli keskellä, niin näytti siltä, että hän niin kuin näkee paremmin. Ja ehkä se tulee sieltä, kun Dani ennen kuin tuli Vaasasta Seinäjoelle, niin hän oli keskimmäinen keskikenttä. Me Danin kanssa lyhyesti alkuviikolla käytiin keskustelua, että miten jos tehtäisiin tällainen ratkaisu. Ja hän oli heti siihen valmis. Ja me tarvitaan tuollaista keskelle tuommoista Danin kaltaista kahden suunnan pelaajaa. Et se meiltä on pikkusen puuttunut ja nyt kun oli Jude ja Dani, niin kyllähän he niin kuin kattaa sitä kenttää ja pitää meidät tiiviinä koko ajan. Niin. Mutta Dani onnistui tänään niin kuin erityisen hyvin, niin kuin mietti sitä taustaa tästä. Hän on 3 päivää käytännössä pelannut keskikentän pohjaa tässä, paljon korjattavaa, mutta niin kuin äärimmäisen hyvä on se liike. Mites toi sairastuvan tilanne tällä hetkellä? Onko sieltä tulossa sitten uutta kaveria sisään kohta? No Mehu nyt tässä hyppäskin sisään, että me otettiin Mehu vaan penkille oikeastaan, että vähän tämmöistä tilannetta varten, että jos tarvii ihan niin kuin muutamia minuutteja, että hän ei ole vielä niin kuin valmis pelaamaan sen enempää. Tikkasilla on polvivaivoja ja siinä varmaan saattaa kestää vielä vähän aikaa. Oksal oli vähän varotoimenpiteenä tänään pois, selkä kipeytyi ja Sidi on jo treeneissä mukana, mutta okay. Sitten vaan pelikuntoa vailla, että me tarvitaan, että senkin takia nämä treenipelit on 100 minuuttia, mutta en tiedä, tuleeko tämäkin liian aikaisin heille, mutta että ihan ok tilanne tuolla niin kuin sairasosastolla, että ja meillä on kuitenkin tässä pari jätkää, tuntuu, että aina joudutaan jättämään niin kokoonpanon ulkopuolelle, niin se kilpailu on kovaa ja joka tapauksessa me tarvitaan minuutteja niillekin pelaajille, kun se kuntoutuu. Niin se on hyvä, että meillä on akatemia ja katsotaan, miten akatemialle tänään käy, että pelataanko sitä vastakkain.